Pitäisikö ottaa silleen moi? Mä aloitan olla silleen... Tiedätkö niinku? Tässä on tonttulakki. Okei. Tällä videolla mä näytän teille, miten te voitte neuloa itsellenne tällaisen tonttulakin. Olis hyvä? Joo. Tän tekemiseen sä tarvit yhden kerran tätä punaista Novitan 7 veljestä lankaa sävyssä joulu sekä 2 kerää Novitan hehkulankaa tätä valkoista. Lisäksi sä tarvit neulan lankojen päättelyä varten, sakset sekä palasen pahvia, että sä saat tehtyä tupsun. Mä laitan tähän ohjeeseen 4 eri kokoa, koot 1, 2, 3 ja 4, ne on merkattu tolleen. Koko 1 on sellainen, joka sopii vauvoille, koko 2 sopii lapselle, koko 3 on mulla just päässä ja koko 4 on tämmönen ehkä miehille tai isopäisemmille aikuisille sopiva. Tällä videolla mä näytän, miten mä teen tämän mun oman eli kokoa 3. Ettei tässä mitään sketsiä. Tää hattu neulotaan alhaalta ylöspäin, eli me aloitetaan täältä valkoisesta reunasta ja sitten me edetään tänne ylöspäin ja viimeisenä tehdään tupsu. Tää hatun reuna on tehty kaksinkertaisella langalla ja sitten on vielä taitettu kaksin kerroin, niin tästä tuli semmonen ihana muhkea ja pehmeä. Tää video on jaettu vaiheisiin 1-8. Eikö se ollut 8? Oli. Ei mun mielestä ole. Eikö? Ja sitten vielä viimeiseksi, jos sä teet tän pipon, niin tagaa mut somessa, jos sä postaat sit jotain vaikka Instagramiin, niin mä näen, miten ihania tonttuja muistakin tulee. Ja sitten aletaan tekemään. Tässä vielä nämä langat ja puikot, mitä me tarvitaan, ja sitten me päästään aloittamaan ensimmäinen vaihe, eli silmukoiden luominen. Me tehdään tää tonttulakin reunus tosiaan kaksinkertaisella langalla, ja mä tykkään ottaa nämä langat tuolta lankakerän sisältä, varsinkin silloin kun tekee kaksinkertaisella langalla, koska silloin nämä lankakerät ei pyöri ja hyöri niin paljon siinä neuloessa. Sitten jätetään tommonen oikein pitkä häntä. Kannattaa jättää mieluummin vähän liian pitkä kuin liian lyhyt, koska se on ärsyttävintä ikinä, jos se lanka loppuu kesken. Ja sitten tehdään tommonen ihan perus solmu tohon. Ja sitten me tarvitaan 2 puikkoa, jotka me laitetaan tonne solmun sisälle. Ja sen jälkeen sä voit kiristää ton langan tohon puikkojen ympärille. Sitten sä voit laittaa ne langat roikkuun tuolle alaspäin, ottaa etusormen ja peukalo ja laittaa ne tuolta lankojen välistä ja avata ne tuolla tavalla. Ja sen jälkeen sä käännät ton peukalon tuohon eteen. Mä näytän uudestaan, eli vaan käännät ton peukalon eteen. Sulla tulee tommonen jännä kolmiokuvio. Ja sit itse asiassa mä luulen, että on parempi, ettei vaan ihan katsotte, mitä mä teen. Mä näytän tän tässä nyt useamman kerran. Ja jos tää tuntuu ihan sairaan vaikealta, niin kelaa tai hidastaa tai mitä vaan ja katso vaikka 16 kertaa, niin kyllä se siitä lähtee. Tää lähtee usein sujumaan sit aika nopeasti kivasti, kun sä löydät ton tekniikan ja rytmin. Mä teen tässä videolla tosiaan 3. kokoa, eli mä aion luoda 112 silmukkaa. Ja ne 112 silmukkaa ei mitenkään mahdu noille puikoille, joten kun mä olin luonut 56, eli puolet niistä silmukoista, niin mä otin toiset 2 puikkoa ja luin sitten ne loput silmukat noille toisille puikoille. Sitten kun mä olin luonut kaikki 112 silmukkaa, eli 56 plus 56 silmukkaa, niin sitten oli aika jakaa ne tasan 4 puikolle. Sä saat ne silmukat jaettua, kun sä vetäiset sen toisen puikon ulos sieltä silmukoista. Koska mulla oli tosiaan 112 silmukkaa, niin se tekee 28 silmukkaa per puikko. Sitten kun silmukat on 4 puikolla, niin työ näyttää about tältä. Mä suosittelen laskemaan sen tollain pöydälle ja tarkastamaan, että toi aloitusreuna on suorassa eikä ole kiertynyt mistään kohtaa noiden puikkojen ympäri. Ja sitten me päästäänkin siirtymään jo vaiheeseen 2, eli aletaan neulomaan. Toi tonttulakin reuna neulotaan resorina, 1 oikein, 1 nurin. Eli meidän täytyy opetella nyt oikea silmukka ja nurja silmukka. Ja ensimmäinen silmukka tosiaan tehdään oikein. Oikeassa silmukassa viedään toi puikko vasemmalta oikealle ton silmukan läpi ja käydään koukkasemassa lanka tuolta ja viedään ton silmukan läpi.
Sitten tokasilmukkaan nurja. Tuodaan toi lanka tuohon puikon eteen ja nyt mennään lankojen ali oikealta vasemmalle ja käydään taas koukkasimasta tuo lanka kyytiin ja tuodaan se ton silmukan läpi. Nyt nurjisilmukoita voi tehdä monella eri tavalla. Tää on nyt mun tyyli. Te saatatte nähdä somessa erilaisia, mutta mä väitän, että tää tyyli on ihan jees. Ja sitten tosiaan taas oikea silmukka ja sitten taas nurjasilmukka. Eli tehdään joka toinen oikein ja joka toinen nurin. Nyt mä taas uskon, että on parempi, jos mä en yritä selostaa ihan liikaa, vaan te voitte vaan katsoa, mitä tuossa videolla tapahtuu. Ja jälleen kerran, kato monta kertaa, laita hidastusta, pauseta, ihan mitä sä tarvitset, niin että sä pääset vauhtiin. Sitten kun eka puikko on tehty, niin se näyttää ehkä joltain tältä. Ja sitten siirrytään seuraavaan puikkoon. Näissä puikon vaihtumiskohdissa kannattaa olla tarkkana, ettei se jää se lanka liian löysälle. Eli kun sä teet tämän ekan silmukan, niin kiristä tarpeeksi, koska muuten noista puikkojen vaihtumiskohdista saattaa jäädä vähän rumat ja semmoset löysät. Mut muuten samalla tavalla, yksi oikein, yksi nurin. Ja näin me mennään tää koko kierros ympäri. Ja sit vaan jatkat tätä yksi oikein, yksi nurin resorin neulomista niin kauan, kunnes sun työ on about 5 senttiä korkea tai riippuen, että kuinka leveän sen reunuksen sä haluat siihen tonttulakkiin tehdä. Mä tein tässä mallityössä 15 kerrosta resoria ja se näytti tältä. Sitten me päästäänkin vaiheeseen 3, eli tehdään tuohon resoriin taitoskohta. Mä näytän tässä nyt tuosta valmiista hatusta, että miltä tää tulee näyttämään. Eli me tosiaan tehdään tämmönen pieni kikka 3, että me saadaan toi hatun reuna näyttää mahdollisimman siistiltä. Tää on ehkä vähän ylimääräinen kikka, mutta kuten näkyy, niin tuohon tulee tommonen vähän siistimpi reunus ja siitä kohtaa se resori taittuu kivasti ja nätisti. Ja mitä me lähdetään tekemään, niin me tehdään 2 kerrosta niin, että oikeat silmukat me neulotaan ihan normaalisti oikein, mutta nurjat silmukat me nostetaan neulomatta niin, että lanka on tuossa puikon edessä. Eli se näyttää tältä. Lanka on puikon edessä, viedään toi puikko tuolta silmukan läpi, mutta ei neulotakaan, vaan ihan vaan nostetaan se siitä. Ja sitten taas oikea silmukka normaalisti ja sitten taas nurja silmukka niin, että lanka pysyy tuossa puikon edessä, viedään puikko sieltä ali ja vaan nostetaan se silmukka neulomatta. Ja tätä me tosiaan tehdään nyt 2 kerrosta. Sitten kun ne 2 kerrosta on tehty, niin kuten näkyy, niin tuohon muodostuu tommonen pieni kohouma tuohon työhön. Ja siitä kohtaa se resori on sitten tosiaan helppo taittaa ja se asettuu tosi kivasti. Ja tämän jälkeen me jatketaankin neulomista ihan normaalisti 1 oikein, 1 nurin resoria. Vielä toiset 15 kerrosta tai sen verran, mitä sulla on tehtynä ennen taitoskohtaa. Sitten seuraa vaihe 4, resorin kiinnitys kaksinkerroin. Ja tämä on nyt mun mielestä tässä työssä kyllä ehdottomasti haastavin kohta. Eli me halutaan nyt kiinnittää toi aloitusreuna tonne kiinni, niin että me saadaan toi resori kaksinkerroin ja silloin tuosta hatureunasta tulee tommonen ihanan muhkea ja pehmeä. Ja miten me tää tehdään? Niin me lähdetään poimimaan silmukoita tuosta aloitusreunasta. Jos sulta löytyy ylimääräinen puikko, niin käytä sitä. Jos sulta ei löydy, niin sä voit siirtää hetkellisesti nuo silmukat 3 puikolle, jolloin sä saat sitten 1 ekstra puikon siksi aikaa, että saadaan tää vaihe tehtyä. Eli katsotaan toi ensimmäinen silmukka ja seurataan tuota V:tä tonne alareunaan ja siitä kohtaan poimitaan se ensimmäinen silmukka. Tää lanka on nyt niin pörrönen ja vielä valkoinenkin, että tää ei ehkä näy niin hyvin kuin vois. Mutta tuossa aloitusreunassa on noiden silmukoiden kohdalla aina tommonen lenkki. Sä toivottavasti näet sen sun omasta työstä paremmin. Eli jokaisen silmukan kohdalla on tommonen lenkki ja niitä sä lähdet sitten poimimaan sieltä. Poimit tuosta alareunasta yhtä monta silmukkaa, mitä tuolla sun puikolla on. Mulla tosiaan se 28. Ja sen jälkeen me taitetaan tää puikko tänne tämän toisen puikon viereen tuolta sisäkautta. Elikkä näin.
Tämän jälkeen me aletaan neulomaan tuolla punaisella langalla, eli sä voit katkaista sen valkoisen langan. Kun sä katkaiset sen langan, niin jätä siihen vähintään semmoinen 20 senttiä sitä häntää. Ja samoin kun sä aloitat tekemään tuolla punaisella langalla, niin jätä siihenkin 20 senttiä häntää roikkumaan. Ja sen jälkeen me neulotaan niin, että me otetaan molemmilta näiltä puikoilta nyt yksi silmukka ja neulotaan molempien läpi. Eli taas katsot tuosta videosta, mitä mä teen. Eli otetaan tuolta etumaiselta puikolta yksi silmukka, taaemmalta puikolta yksi silmukka ja neulotaan se lanka molempien silmukoiden läpi. Tää on tosiaan niin kuin näkyy, niin tää on vähän haastavaa ja tää on hidasta, mutta tästä lopputuloksesta tulee tosi upea. Mä näytän tän tässä nyt tosi monta kertaa niin, että te toivottavasti varmasti ymmärrätte, mitä tässä tapahtuu, koska tää tosiaan on vähän haastava vaihe. Nyt jos tää vaihe on ihan ylivoimaisen vaikea ja sä et vaan mitenkään onnistu, niin sä voit myös kippaa tän ja siirtyä suoraan seuraavaan vaiheeseen, eli vaiheeseen 5. Silloin vaan sulla jää toi kiinnittämättä toi aloitusreuna tonne työn toiselle puolelle. Sä voit kiinnittää sen myös myöhemmin, kun sä oot saanut tämän koko työn valmiiksi, niin sä voit vaan ommella sen neulalla ja langalla sinne kiinni. Tai sit sä vois myös ihan kokonaan jättää sen kiinnittämättä ja ihan vaan taittaa sen sinne takapuolelle. Tää, mitä mä näytän tässä videolla, on ehdottomasti siistein ja joustavin tapa kiinnittää se sinne takapuolelle, mutta jos tää on tosiaan liian vaikea, niin se ei tätä hommaa kyllä kaada. Sitten kun sä oot neulonut ton koko puikon, niin sit siirrytään seuraavaan puikkoon ja poimitaan taas silmukoita sieltä aloitusreunasta. Mä suosittelen kääntämään tämän työn näin päin, niin on taas helpompi hahmottaa, että mistä kohtaa niitä silmukoita poimitaan. Ja taas samalla tavalla jokaisesta noista aloitusreunan lenkeistä poimit yhden silmukan. Ja sitten taas käännetään nuo poimitut silmukat tonne ton toisen puikon viereen niin, että sä saat nuo puikot kivasti vierekkäin. Ja sit sä lähdet taas neulomaan niitä yhteen. Ja tällä tavalla tosiaan teet jokaisen puikon koko kierroksen. Sitten me siirrytään vaiheeseen 5 ja neulotaan sileää tuolla punaisella langalla. Eli tosiaan jatketaan vain neulomista tuolla punaisella langalla niin, että neulotaan kaikki silmukat oikein. Tää on nyt sitten puolestaan varmaan tämän työn helpoin osuus. Ja tätä sileää neulotaan niin kauan, kunnes ton punaisen osuuden korkeus on noin 8-10 senttiä. Sä voit myös tehdä enemmän, jos sä haluat pidemmän hiipan sun lakille. Sitten kun sä oot neulonut tällä punaisella sitä sileää sen 8-10 senttiä, niin on aika siirtyä vaiheeseen 6, eli kavennuksiin. Me tehdään kavennukset joka 3. kerroksella jokaisen puikon lopussa neulomalla 2 silmukkaa oikein yhteen. Ja mä näytän sen tässä, eli me lähdetään neulomaan ihan normaalisti oikeaa, kunnes sun puikolla on enää 2 silmukkaa jäljellä. Ja kun sulla on 2 silmukkaa jäljellä, niin sä neulotkin nämä silmukat yhtä aikaa. Muuten ihan normaalisti oikein, mutta otat molemmat silmukat yhtä aikaa ja vedät ton langan läpi molemmista silmukoista. Näin ollen sun silmukat vähenee 1. Ja mulle jäi tosiaan 27 silmukkaa per puikko ton ensimmäisen kavennuskierroksen jälkeen. Ja tältä tää sit rupeaa näyttämään, kun näitä kavennuksia tehdään joka 3. kerros. Ja tässä mä näytän, mistä sä tiedät, että onko sun aika kaventaa tällä kerroksella. Eli toi kavennussilmukka tuolla näyttää vähän erilaiselta. Ja kun sen päällä on 2 tuollaista V:tä, eli 2 silmukkaa, niin siitä sä tiedät, että tällä kerroksella on taas aika kaventaa. Eli mä kertaan vielä, että kavennukset tehdään joka 3. kerroksella jokaisen puikon lopussa. Näin ollen sulta siis kapenee aina kavennuskerroksella 4 silmukkaa pois. Ja tältä tää sit rupeaa näyttämään, kun tää hattu rupeaa kapenemaan tästä. Ja me jatketaan näitä kavennuksia joka 3. kerroksella niin kauan, kunnes sulla on 2 silmukkaa jäljellä per puikko. Eli yhteensä 8 silmukkaa jäljellä. Mulla on tässä nyt vielä 3 silmukkaa jäljellä, joten mä kavennan vielä kerran jokaisella puikolla.
Ja sen jälkeen me päästäänkin viimeistelemään tää työ. Eli ihan ensiksi katkaistaan toi lanka, jätä siihen taas semmonen vähintään 20 senttiä varaa. Ja siitä voit vetää nips naps. Ja sen jälkeen meidän olisi tarkoitus saada tuo lanka vaan vedettyä noista silmukoista läpi. Se tapahtuu mun mielestä helpoiten niin, että ihan kun sä neuloisit vielä kerran yhteen noi silmukat, mutta vedätkin sen langan sieltä vaan kokonaan läpi. Sitten kun sä oot tehnyt tän kaikilla puikoilla, niin voit vaan kiristää ton langan. Ja tadaa, hattu on valmis. Sitten me tarvitaan neula. Mä en nyt löytänyt mun kunnon päättelyneuloa, joten mä käytin tommosta. Ei sillä oikeastaan niin väliä. Neula kuin neula. Pujotetaan tuo lanka tonne hatun sisälle. Ja sit olisi tarkoitus pujotella se tonne ton neuloksen sekaan. Me tehdään tää sen takia, että jos sä vaan katkaiset ton tosta läheltä, niin sittenhän se lähtee tosi helposti purkaantumaan tää koko työ. Ja sitähän me ei tietenkään haluta. Joten mä näytän nyt, miten mä teen yleensä. Eli mä vaan lähden pujottelemaan sitä tänne nurjalle puolelle, tänne silmukoitten sekaan. Se on hyvä pujotella edestakas muutaman kerran siksakkia, niin silloin se ei ainakaan lähde sieltä purkaantumaan. Tämähän ei tuolta nurjalta puolelta tietenkään näy mihinkään, eli ei ole väliä, vaikka se näyttäisi vähän niin kuin rumalta. Ja sen jälkeen sä voit katkaista sen langan siitä noin. Sitten me tehdään tää sama juttu muillekin langanpätkille, eli ne meidän aloituslangat. Mä pujottelisin ton valkoisen tonne valkoiselle ja sitten ton punaisen langan tonne punaisen puolelle. Sinne vaan vähän matkaa sekaan niin, että ne ei lähde purkaantumaan. Ja sitten valmiina se näytti mulla tältä. Sitten voidaan kääntää hattu ympäri. Ja sittenhän meiltä puuttuukin enää tupsu. Jos sulla on tähän joku hyvä tapa, niin käytä sitä. Mä käytin tätä, minkä mä oon oppinut ala-asteella. Mä etin meiltä kotoa pari tommoista pyöreitä juttua. Harppihan tässä olisi tietenkin paras, mutta nämä lasten leikkikupit kävi ihan yhtä hyvin. Piirretään siis ympyrä ja pienempi ympyrä siihen keskelle ja sitten leikataan se irti. Ja näitä tosiaan tarvitaan 2 kappaletta tämmöisiä rinkuloita, joten mä tein 2 ja laitoin ne sitten päällekkäin. Sen jälkeen otetaan pitkä pätkä lankaa. Mä taitoin sen itse asiassa 4 kerroin ja sitten sitä aletaan pyörittää tohon ympärille. Mun eka langanpätkä riitti tolleen 1,5 kierrosta ja sit mä otin lisää lankaa ja itse asiassa mä taitoin sen jopa 8 kerroin tässä vaiheessa, niin toi juttu meni vähän nopeammin. Tässä on tärkeää vaan, että tota lankaa pyörittää tohon mahdollisimman tasaisesti niin, että joka puolella rinkulaa olisi suunnilleen yhtä paljon lankaa. Ja sitten kun sitä pyöritteli, niin lopulta siitä tuli tämmönen paksu. Ja sitten kun sormi just enää mahtuu tuolta keskeltä, niin sitten se on riittävä. Sen jälkeen mä otin tommosen langanpätkän. Ja sit mä tungin sakset tonne noitten pahvien väliin. Ja sit mä vaan leikkasin noi langat poikki koko ton ympyrän matkalta. Sitten kun nämä langat on leikattu, niin sit otetaan tuo langanpätkä ja laitetaan se tonne pahvien väliin. Ja ton koko tupsun ympäri. Ja sit mä tein siihen ihan perusumpisolmun. Kannattaa tehdä silleen suht kireelle, niin sit se tupsu pysyy paremmin kasassa. Sitten mä vaan repäsin nuo pahvit pois ja sitten vielä saksilla vähän siistin tuota tupsua, koska jotkut karvat on vähän pidempiä ja niin edespäin. Niin tuli ihanan pallon muotoinen. Sen jälkeen sitten kiinnitetään tupsu tonne lakin kärkeen. Mä vaan pujotin nuo langat tonne sisäpuolelle ja sitten mä tein niistä taas umpisolmun. Sen jälkeen nuo langat voi ihan vaan katkaista saksilla ja nehän voi jäädä vähän tonne sisälle. Niitä ei tarvitse jonkun myyn päätellä, koska siellä ne voi killua siellä lakin kärjessä. Ja sitten on tonttulakki valmis.